Laki ja kiinteistö Moilanen Oy LKV on helsinkiläinen perheyritys, joka on toiminut vuodesta 1996 lähtien. Oli sitten kyseessä omistusasunnon myynti tai vuokraus, yrityksemme tavoitteena on tyytyväinen asiakas ja hänen ongelmiensa menestyksellinen ratkaiseminen. Me hoidamme kaikki asunnon myyntiin tai vuokraukseen kuuluvat asiat vuosien kokemuksella ja turvaamme asiakkaamme edut ja oikeudet luotettavasti. Luotettavaa huoneistojen vuokrausta ja kiinteistöjen välitystä 15 vuoden kokemuksella. Ota yhteyttä ja pyydä tarjous.